Hyvät kuulijat, tervetuloa tänne Academicum Catholicumin luentoiltaan. Ja meillä on tällä kertaa ilo ja kunnia saada piispamme Raimo Gojarola puhumaan lääketieteen väitöskirjaprojektinsa teemoista. Niin, piispamehan on paitsi teologian tohtori, niin myös lääkäri, ja mikä on hyvä kombinaatio piispalle ja sen pidemmittä puheitta niin kutsutaan tervetulleeksi tai toivotetaan tervetulleeksi piispa Raimo. Joo, kiitos paljon. Mä pyydän anteeksi juuri esitelmän alussa, koska mun ääni on tuo heikko ja vähän auto on kurkokipeä ja vähän, no ei ole tarttuva. Eli se meni ohi ja se ensimmäinen vaihe on ohi. En mitään tarttua, mutta vähän, no heikko olo. Mutta kuitenkin mä halusin tulla tänne teidän kanssa. Nimenomaan tämä esittelmä ei ole mitään saarnaa, eli olen täällä, no piispana, koska olen piispa, mutta olen täällä erityisesti, koska olen lääkäri ja mulla on tuolla hieno työryhmä, joka käsittelee kyllä tätä, mä sanoisin, kaunista aihetta, joka on spiritualiteetti palliatiivisessa hoidossa. Koska kun mä yritän selittää teille, että luultavasti en mitään uutta teille, koska tuon malais järkevä niin ajatus, että olemme ihmisiä. Ja nyt kun olen vähän sairas ja varmasti teillä myös on kokemusta, mitä tarkoittaa olla sairas. Eli olemme ihmisiä myös sairaina. Kun lääkäri astuu sisään huoneeseen, ehkä hän kysyy henkilötunnus. Tämä on vähän joskus surullista. Vai kysyä, no, tai sanoa huomenta, mitäs kuuluu? Mutta ei, henkilötunnus. Ei. Olemme ihmisiä. On etunimi ja on sukunimi. Ja sen vuoksi myös lääketieteellisessä maailmassa mun edessäni se potilas on ihminen. Voi olla kipua, joo, mutta on ihminen, joka kärsii. Ja keskustella myös. Ja mä toivon tällaisia kysymyksiä, koska mä haluan se interaktiivinen esitelmä. Joskus kipu ei välttämättä tarkoita kärsimystä. Joskus kärsimys ei välttämättä tarkoita kipua. Se on mielenkiintoista, koska ratkaisu ei aina morfiini tai ibuprofeno tai parasetamolia. Ehkä ratkaisu on kuunteleminen tai olla lähellä potilasta. Tästä puhutaan, eli ihminen on ihminen ja myös hoito pitäisi olla nimenomaan ihmillinen hoito, johon kuuluu ehkä kyllä morfiini, koska on tuo voimakas ja sitämätön kipu, kyllä. Mutta ehkä hoito tarkoittaa vain anteeksi antaminen tai kuunteleminen tai musiikki, tai jos olet uskovainen ja kristitty, ehkä Raamatun lukeminen. Tästä puhutaan, eli se on kokonaisvaltainen hoito. Mä kirjoitin, no Suomessa on hauskaa, koska aina tässä maassa, no aina on al-al-tete, ho-al, al-ho, ko-as, mutta kuitenkin, joo. Teologian tohtori ja olin lääkäri monta vuotta sitten, mutta olen tässä nimenomaan tohtori niin opiskelijana. Mun yliopisto on Kuopioon, Itä-Suomen yliopisto. Ja sitten tämä projekti alkoi, kun pandemia alkoi. Mä näin, oli ympärillämme paljon kärsimystä ja COVIDin viruksen. No, varmasti te muistatte. Oli kova koko maailmassa. Onneksi Suomessa ei niin kova, mutta kuitenkin myös kuoli ihmisiä. Ja sitten mä ajattelin, silloin ei ollut piispaa,
somessa ja sen vuoksi ei ollut ylisvikaari, eli se missä mulla oli enemmän ehkä aikaa. Ja mä ajattelin, okei, mitä voin tehdä kärsivien ihmisten puolesta. Ja mä olin silloin aina pulustamassa aina elämää, ihmiselämää ja ehkä te muistatte, oli se toinen yritys oli se eutanasian laki Suomessa ja mä rukoilin ja jo, tämä on pitkä tarina ja ehkä toinen päivä, mutta kiitos Jumalalle, me pysähtyimme kyllä se eutanasian lain yrityksen. Nyt on neljäs yritys, mutta silloin mä ajattelin, mitä voi tehdä ja no miksi vaihtoiskirja ja tutkija ja mitä tarkoittaa palliatiivinen hoito, mikä on se kokonaisvaltainen hoito ja niin poispäin. Ja mä tapasin sattumalta ei tapahtu mitään, eli on Jumalan johdatus yhden lääkärin ja mä sanoin, no mä en tiedä selvästi mitä mä haluan tehdä, mutta ehkä tutkimus, ehkä vaihtoiskirja, mutta asia koskee kyllä palliatiivista hoitoa, ehkä hengellisyyttä, henkisyyttä. Ja hän sanoi mulle, että tämä on uskomatonta, koska minäkin olen etsimässä no, nuorta. Siinä tapauksessa mä olin nuori kyllä, ainakin häntä nuorempia, joka olisi miksei sekä lääkäri että teologi tai pappi. Ja oli minä. Ja sitten se syntyi nopeasti ja helposti. Kyllä se no ystävyys ja sitä kautta hän on mun ohjaaja, Rinno Pöyhiä, huippulääkäri Suomessa. Ja nyt kiitos Jumalalle on julkaistu yksi artikkeli. Toinen on lähetetty 3 viikkoa sitten ja kolmas alkaa tällä viikolla. Tietysti on ymmärrettävä, että mulla on paljon työtä kyllä, mutta iltaisin kello 9-10 on mun vaihtoiskirjan aikaa. No, on jotain kyllä. Tuo intensiivinen. Mä menen nukkumaan. Kello 10 on jo niin väsynyt, että mä nukun tosi hyvin. Kiitos Jumalalle. Mutta tämä niin tutkimus etenee ja mä oon tuolla kiitollinen Jumalalle, koska myös on suuri vaikutus koko Suomessa, kyllä. Olen saanut, en ole laskenut, mutta ehkä olen pitänyt aika 7-8 luentoa lääkäreille ja sairaanhoitajille. Ja se on paljon, kyllä. Monissa kaupungissa, jos ihan online myös. Ja se palaute on upea, koska vaikka on tuttu asioita, ei mitään uutta. Mutta joskus kannattaa kuunnella, että hetkinen, se on totta. Ja lääkärille ja sairaanhoitajille kyllä tämä on, no, se on hengittävä. Koska mä sanoin uusi, että lääkäri, sairaanhoitaja ei ole kropan insinööri. Sun edessä on ihminen. Ja hänellä on etunimi ja sukunimi. Ja tässä tapauksessa palliatiivisessa hoidossa on perhe, joka pitää hoitaa. Koska ei välttämättä kärsi se potilas, on myös koko perhe, ilman muuta. Erityisesti jos on loppuvaiheessa, hän on kuolemassa. Hänen poliso tai lapsi tai jopa vanhemmat, jos on lapsi, joka on kuolemassa. Eli pitää hoitaa koko perheen. Sen vuoksi etunimi, sukunimi ja sen jälkeen henkilötunnus. Sitten kysymys, mitä näette kuvassa? Kuka voi vastata ensiksi? Mikä on kuvassa? Tomi, mitä sä näet kuvassa? Hyvä, on järvi, tuo kaunis järvi. Mä otin tämän kuvan, eli ei ole mitään mukattu. Se on aito järvi, kyllä järvi. Mitäs muuta? Siinä on veden perhe. Kyllä, veden perhe. Veden perhe. Viitatte nähdyn edelliseen ajatukseen. Hyvä. Mitä? Kesäpäivä, aurinko paistaa. Kato, se on toinen taso, eikö niin?
Koska se on totta, jos aurinkoista on valo, luultavasti on kesä, kyllä. Mitäs muuta? Insinööri näkee sieltä laiturin, joka on vähän reittää. Kato, tämä on mielenkiintoista. Laturin nimenomaan pitää korjata. Ei, se on hyvä, tärkeää. Toinen insinööri, mä näen, että tämä on hyvä paikka viettää aikaa perheen kanssa. Kato. Ja pelata, siellä on myöskin tuo verkko. Aika, nimenomaan. Lentopallo. Ei ole kuitenkaan yhtään ihmistä. Hienoa, ei ole ihmisiä. Mitäs muuta, mitä sinä näet? Tänään rauhaa. Rauhaa. Wow. En ole insinööri. Joo, eli aika on rajoitettu. Voi olla 2 tuntia. Sanotaan, tässä on paljon asioita. On paljon. Ongelma lääkärille ja sairaanhoitajille, tässä on pappia ja sairaanhoitajia ja lääkäriä ja jopa arkkitehti ja insinööri. Joskus meidän ongelma on aikaa, on kirjettä. Mutta loppuvaiheessa, anteeksi vain, miksi kirjettä? Pitää olla kokonaan niin kuin potilaan kanssa, koska sä voi nähdä paljon asioita. Ei vain ole kuumetta, mutta pitää lähteä sitten parastoimalle huomiseen. Hetkinen, on kuumetta, joo, mutta ehkä on järvien ranta, kanotteja, laituri, kyllä hiekkaverkko. Mutta myös on järjestys, no, veden perhe, luonto, rauha, lepo, toivo, kauneus. Eli potilaan edessä sä voi nähdä paljon asioita. Tarvitaan aikaa ja tarvitaan myös aidot silmälasit. Sä voi nähdä, koska ongelma kun on kirjettä, sä voi ilman silmälasia. Kaikille tunnus. Hei. Silmälasita sitten sä voi nähdä paljon asioita. Koska joskus kärsimys ei ole fyysinen kärsimys. Jopa kipu, joskus kipu ei ole fyysinen kipu. Tästä puhutaan pikkuhiljaa. Taas nopeasti, mitä näette täällä? No, sama juttu, voimme fyysillä tasolla salamoita, pilviä, vettä, yö, myrsky. Mutta ilman muuta tässäkin on pimeys, pelko, jännitys, ahdistus. Ja luonnossa tapahtuu sama kuin ihmisessä. Me kuulumme tähän maailmaan. Fyysisesti ja mä sanoisin myös psykologisesti ja henkilöisesti. Meidän koti on taivaassa ilman muuta. Mutta tämä on tehty meille. Siinä mielessä myös potilassa meissä on voi olla pimeyttä, voi olla pelko, jännitys. Ja tämä aiheuttaa nimenomaan ruumiiseen, ja koska olemme ihmisiä. Esimerkiksi meillä on kokemusta, sä herät aamulla, niin väsynyt ja katso ikkunasta, pilvistä, sumussa tänään, mitä toivoa, kun maanantaina vielä 7 päivä edessä, niin ja tulee se masennusta, ja tulee, tämä on laskupäivä, ahdistusta, ja kaikki sekoittuu, fysiikkaa, psykologiaa, jopa hengellisuutta tai uskonnollisuutta, koska en jaksa rukoilla, ja ei mitä toivoa ja miksi Jumala näin olemme. Koska ehkä on pimeä talvella ja tai sitten koska tarvitset sokeria. Aivot syövät vain sokeria. Nyt sokeria on niin kuin myrkky. Tarvitaan sokeria. Kohtuullisesti. Mutta tarvitaan sokeria, please. Jos on matala paine ja se on niin, please, hunaja. Jos pieni lussikka, hunaja yhtäkkiä, boom. On toivoa. Kato, mä rakastan mun puolisoa. Se on niin kaunis. No, kyllä, vihdoinkin. On hunaja. Koska olemme ihmisiä. Kaikki on samassa ihmisessä. Matala paine, juo vettä. Yhtäkkiä, pom. Mä korostan, tämä ei ole vitsi, se on näin. Olemme ihmisiä. Kaikki vaikuttaa. Ruumis, kroppa, keho vaikuttaa sieluun, henkeen, henki, sielu vaikuttaa ruumiin.
keskistä paratiisessa hoidossa on potilaan, anteeksi, mun kaukana tästä, ja läheisten yksilöllinen kokonaisvaltainen kohtaaminen. Sitten hoidossa huomioidaan potilaan fyysiset, sosiaaliset, eksistentiaaliset, henkiset ja hengelliset ja vaikamukselliset tarpeet. Sen vuoksi totta kai on oireita, on mitaus, lämpötila, syke, verenpaine ja oireet. Mutta myös onko rauhaa, onko levottomuus, onko toivo, epätoivo, onko rakastettu, onko hylätty. Joskus kun puhutaan palliatiivisesta hoidosta, ajatellaan, että se on juuri loppuvaiheessa. Suomeksi on toinen termi, joka on satohoito, ja nimenomaan se on ehkä viimeinen tai kahden viikon, viimeisissä kahdessa viikossa. Se on se erikoispalliatiivinen hoito, joka tarkoittaa, että on jotain tekemistä. Jos lääkäri tai sairaanhoitaja sanoo, että ei ole mitään tekemistä, se on virhe, on aina tekemistä. Aina jotain, vaikka se voi istua rauhassa vieressä ja kuunnella tai kysyä, mitä sinä tarvitset. Aina voimme tehdä jotain, vaikka on parantamaton potilas tai jo on nimenomaan loppuvaiheessa. Ja sen vuoksi on jotain tekemistä. Sitä varten kannattaa aina kysyä ja katsoa silmälasilla, mitä minä näen potilassa. Tämä on yksi tapaus, olin mukautu vähän uusiksi tämän tapausta, mutta on todellinen tapahtuma. Lyhyesti 70-vuotias mies, joka sairastui syöpään. Ja, no, oli kipua kyllä metastasia, mutta annettiin morfiini ja no, se toimii ja vaikutti, mutta joskus taas tulee se kipu. Mutta lopuksi oli niin kuin hoidettu hyvin. Ja tuli esille, että hänen ongelma, tai se ensimmäinen ongelma, oli enemmän niin kuin kärsimystä. Ja sitten lääkäri, no hän kysyi, no mistä syystä? Hyvä tutkija, hyvä lääkäri, hyvä arkkitehti, hyvä insinööri kysyi, miksi? Tämä on tärkeä kysymys. Miksi? Mistä syystä? Ja lopuksi huomattiin, että tällä miehellä oli muutamia lapsia ja hän huomasi, että hän on ollut huono isä. Osittain tietysti. Ja halusi pyytää anteeksi ja saada anteeksi. Oli tuo kova kärsimys, tuo syvä ahdistus. Riski on, että jos on ahdistus, ehkä voi ajatella, no sitten ratkaisu on benzodiazepiini, diazepam tai jotain kemikalista. Mutta jos ei tarvitse antaa lääkitystä, eli se on vain, mistä syystä tulee tämä ahdistus tai kärsimys. Tässä tapauksessa lääkäri järjesti tapaamisen lasten kanssa. Tämä mies pyysi anteeksi. Lapset ovat pitkä aika tapaamatta isänsä. Ne antoivat anteeksi isälle. Semmoinen kaunis, hieno hallaus ja itkivät yhdessä. Se on tärkeä itkeä. Itkeminen on terveellistä ja se on kohtuullista. Tästä voimme puhua toinen. Ja sitten yhtäkkiä tämä mies sanoi, vum, ei mitään kärsimystä, ei mitään kipua. Rauhaa ja iloa. Ja hän kuoli rauhassa. Tämä on paras kuolema. Tämä on aitoa eutanasia, kerikaksi eu-thanatos, eu-hyvä thanatos kuolema. Tämä on, kuolla rauhassa ja jopa ilolla. Ja hän tarvitsee nimenomaan pyytää anteeksi. Ei tarvinnut antaa lisää morfiinia tai benzodiazepiinia tai diazepania, ei. Oli vain ymmärtää, mistä syystä on tämä kärsimys syntynyt. Ja sitten minä siihen. Tämä on aito
lääketiede. Eli onko tämä spirituaalinen lääkitys? Mun mielestäni on. Olisi helppo ilman muuta antaa lisämorfiinia. Tai sitten sedaatio. Se potilas nukkuu, ei mitään kärsimys, ei mitään kipua, hän voi kuolla. Ja, mutta onko tämä hyvä kuolema? Mielestäni ei ole. Hyvä kuolema on nimenomaan on rauhaa sydämessä ja mielessä. Eli spirituaalinen hyvinvointi on myös palliatiivisen hoidon tavoite ja tarkoitus. Kuten sanoin lyhyesti, koska aika rientää, mutta tämä on Suomen keksimä käsi, se on päivän ryhmi, joka voi auttaa meitä, koska kuten sanoin alussa, eli olemme ihmisiä. Sitten käsi, viisi sormia ja minusta tämä on hyvä, koska siinä on uni ja lepo. Kun nukumme hyvin, se on selvä, eli seuraavana päivänä ehkä on helpompi kyllä mennä töihin tai keskittyä asioihin tai olla hyvällä humorilla ja on mahdollista ehkä kuunnella paremmin toisia ihmisiä ja jos se yö on niin huonosti en mitään unta ja no se vaikuttaa kyllä. Sitten kysymys on, no osaanko nukua hyvin? Tämä on erittäin tärkeää, koska joskus nyt mä puhun niin kuin myös paimenena, eli en osaa rukoilla, en osaa elää Jumalan läsnäolossa, mä en muista Jumala koskaan. Ehkä ratkaisu ei ole yrittää rukoilla viisi rusukua tai lukea Raamattua pari tuntia. Ehkä ratkaisu on yrittää nukua hyvin. Ja sitten ehkä tulee hieno aamurukous, koska sä oot levännyt. Lepo, se on niin tärkeää. Monet ihmiset sanoo mulle, sun pitää levätä. Joo, mä tiedän kyllä. No, tähän asti ei ollut paljon aikaa, mutta lepo on erittäin tärkeää. Ravinto ja ruokailu. Sitten ihmissuhteet ja tunteet. Kuten sanoin, joskus on terveellistä itkeä ja nauraa ja se on terveellistä kyllä. Mä muistan yhdessä esitelmässä oli huippuja lääkäriä sillä ja mä kysyin, koska tietysti voi olla eri kulttuuria ja mä kysyin, no Suomessa oletaan, että kosketus on vähän ehkä vieras tai, no mitä ajattelette? Mä kysyn lääkäriltä, joka nimenomaan työskentelevät palliatiivisessa hoidossa ja yksi lääkäri sanoo, ei, Suomessa ei kosketa. Okei. Okay. Mutta sen toinen lääkäri, minä olen suomalainen, sanoo, kyllä, kosketaan. Tämä pitää ymmärtää. Esimerkiksi kun mä olin sairaalassa monta vuotta sitten ja oli kaksi lääkäriä. Toinen lääkäri astui sisään huoneeseen ja katsomatta minua sitten hän katsoo läpärin suoraan ja henkilötunnus taas. Ja sitten hän puhui tietokoneelle. Mä olen sivussa siellä ja hei, olen tässä, hei. Hän puhui suoraan tietokoneelle ja oho, hän lähti. Sen tunnin jälkeen tuli se toinen lääkäri ja hän lähestyi, hän istui virassa. Ei koskettanut mua, hän istui virassa. Ja no mitäs kuuluu? Tämä kysymys aiheuttaa, meillä on hormoneja ja sitten yhtäkkiä serotoniini, endorfiini, kroppa tuottaa endorfiini ja serotoniini ja se menee aivoihin ja sitten sun mieli, wow. On muutos, vaan yksi kysymys, koska hän istui sun vieressä. Se on niin yksinkertainen asia. Tässä tapauksessa ei ole mitään kosketusta. Mutta sitten se toinen lääkäri sanoi, totta kai makos. Ja hän sanoi, että hän istui vieressä ja hän ottaa kiinni pari sekuntia. Eli potilaan kai ja olen sun kanssa. Se riittää. Ja sitten potilas sanoi, en ole yksin.
Ja vum, kaikki hormonit, endorfiini ja seotoniin ja oksit, kaikki pum, syydään aivot ja se on niin kuin, se on hieno läkitys. Ilmaiseksi, mutta vaatii tietysti, että sun edessä on ihminen. Sitten potilaat, vaikka joskus tietämättä, mutta toivovat terveydenhuollon ammatilliselta henkistä ja hengellistä apua. Koska espirituaalinen hoito on potentiaalinen voimamäärä yksilöllisen kärsimyksen hallinnassa. Tästä voidaan puhua paljon, mutta ihan aikaa. Suomeksi tietysti nyt käytetään spiritualiteetin termi, sana, siis on lainasana englannista kyllä, tai latinasta, mutta joskus on vaikea erotella ja nyt en halua puhua paljon tästä, koska on vielä vähän auki, onko henkisyys, onko hengellisyys. Periaatteessa ainakin tutkimuksessa Suomessa käytetään ehkä enemmän hengellisyyttä ja se on synonyymi kuin spiritualiteetti. Mutta tästä, jos on kiinnostusta, voimme puhua myöhemmin. Hengellisyys on ihmisessä se ulottuvuus, joka on mukana kaikissa päämäärä- ja arvoja koskevassa ajatelussa ja ratkaisuissa. Se on universaali ilmiö, eli kaikki ihmiset ovat hengellisiä. Kaikki. Eivät kaikki ihmiset ole uskonnollisia. Ehkä ei, valitettavasti ehkä eivät usko johonkin, mutta kaikki olemme hengellisiä. Koska hengellisyys tarkoittaa esimerkiksi se suhde itseni kanssa, joka meillä on. Hengellisyys, spiritualiteetti tarkoittaa myös se suhde muiden kanssa. Olemme sosiaaliolentoja. On aina suhteita, on aina isä ja äiti, on aina, vaikka ehkä on paikalla tai on kulu tai on muualla. Joskus on sisaruksia, jos on enoja, tätiä, on perhe, on napurit, ovat, kyllä napurit ovat, mä asun jossain, on ihmisiä, se suhde myös puhuu hengellisuutta. Suhde ehkä luontoon, Suomessa ja Amazonissa myös Baskimaassa, luonto on erittäin tärkeä. Meri, järvi, no Suomessa ei ole no, paljon vuoristoja ja vuoria, mutta vuori myös on erittäin tärkeä monille ihmisille. Tämä on myös se suhde on spirituaalinen suhde. Se on jotain, joka ei ole niin kuin puhdasta materiaalia, eli ja sitten joskus tietysti suhde Jumalan. Hengellinen ulottuvuus, hengellinen hyvinvointi, kyllä hengelliset tarpeet. Tarve käsite syntyy kuvaamaan sairauden vaikutuksesta aiheutuvaa kärsimystä. Esimerkiksi olin käynyt Suomessa monissa sairaaloissa ja myös esimerkiksi terhokodissa silloin. Tätä Helsingissä ja kyllä kun olen puhunut ja kuunnellut kyllä potilaita, ihmisiä ja joskus nimenomaan ongelma ei ole kipua. Se on, no mä haluan tulla tunnustetuksi ihmisenä tai joku rakastaa minua tai mä haluan löytää miksei olemassaolon tarkoitus tai koska loppuvaiheessa monet ihmiset ajattelevat, no minkälainen historia mulla oli? Lupavaiheessa erityisesti kyllä, oliko kelvoton tai kelpoinen elämä, oliko hyvä elämä vai olinko hyvä ihminen? On paljon kysymyksiä ja muistoja ja se on tärkeä vaihe. Ja tästä totta kai, tästä tulee kyllä se hengellisyyttä. Joskus on syyllisyyttä, koska kuten
tuo miehen tapauksessa. Hän tarvitsee saada anteeksi lapsilta. Tai sitten tuntee, että mä tarvitsen toivoa tai ehkä kuoleman jälkeen elämä jatkuu. Tai sitten olen kristitty ja sekä etä tai joko tai. Eli mä olen varma, että kuoleman jälkeen Jeesus on mun rakas ystävä, joka odottaa minua taivaassa. Tai kuoleman jälkeen on tuomari. Ja joskus vaikka kristitylle voi olla avistava se tilanne, koska mä tapaan tuomarin, vaikka on kristitty. Ja siinä tapauksessa ehkä kannattaa muistuttaa, että Jumala on erityisesti on isä, on laupias. Ja hoito ei tarkoita antaa lisää morfiinia, hoito tarkoittaa puhua nimenomaan Jumalan isästä, joka on laupias. Se on mielenkiintoista, jossa on eutanasian laki Belgiassa, Hollannissa, Australiassa, Kanadassa. Alussa se syy, joka tuli voimaan, laki oli no, kipua. On kipua, sitamaton kipu ja sitten hän ei jaksa sitten minummin. No lopettaa se arvoton elämä, suuri virhe, koska mä toista aina voimme tehdä jotain. Mutta alussa enemmän kuin kipua ja fyysinen ulottuvuus. Mutta nyt, jos sä luet tilastot Hollannista, Belgiasta, Australiasta, ensimmäiset syyt ovat nimenomaan hengellisiä syitä. Olen yksin, mun elämällä ei ole mitään merkitystä, olen kuorma perheelle, olen kuorma ei mitään tekemistä kivun kanssa, koska on ratkaisu. Euroopassa, eli yleensä, ehkä jossain kaukana Suomesta, ehkä ei ole riittävä morfiini, mutta periaatteessa Suomessa alaholegdi, jos on kipua, on ratkaisu. Mutta ongelma on se kärsimys, agristus. Mutta myös on ratkaisu. Ja pitää kyllä kuunnella ja mennä siihen suuhun tai siihen syyhyn, mistä syystä on kärsimys. Ja mä sanoisin, että myös on ratkaisu. Tämä on tärkeää tietää nyt, kun puhutaan mediassa erityisesti, koska lopuksi se on ideologia. Ei ole tämän esitelmän aihe, mutta jotain asiaan puhutaan ideologia. Mitä tekemistä lääketieteen kanssa? Se on ideologia. Mitä voi olla, että ratkaisu on tappaa ihmisiä? Missä ollaan? Anteeksi vain. No se on sitamaton. Sitämätöntä kipua. On ratkaisu. Sitämätöntä kärsimystä. On ratkaisu. Joskus on tietysti hengelliset tarpeet, mutta myös hengelliset kyyt. Ja myös kannattaa tutustua hyvin potilaan, koska hänestä voi tulla nimenomaan nämä kyyt, jotka voi vahvistua, voi käyttää. Sitä varten tarvitaan aikaa kyllä. Tämä on se valitettavasti ehkä suurin ongelma meidän lääketieteessä tai sairaaloissa. Vähän henkilökuntaa ja vähän aikaa. Mutta tähän kannattaa laittaa nimenomaan rahat. Joskus en ole talousmies, mutta jos kannattaa katsoa se valtion budjetti tai mihin menee rahat, joskus anteeksi vain, eli tässä 7 vuoden peräkkäin Suomi on onnellisin maa koko maailmassa. Joo, no mitä tarkoittaa onnellisuus, tämä on hyvä kysymys, mutta kärsivät ihmiset tarvitsevat kyllä apua ja hoitoa. Ja olisi mun mielestä mahdollista. Onko kiinnostusta? Mä tiedän. Espirituaalinen kärsimys on olemassa. Se on kliininen myös diagnoosi. Ja sen vuoksi on hoito. Onneksi on hoito. Tästä
valitettavasti aika rentää, mutta minulla on myös kokemusta, kun mä vierailen sairaalassa Helsingissä ja yksi ystävän lapsi oli sairaalassa, nuori aikuinen mies tässä tapauksessa, ja hän oli sekä kipu että kärsimystä. Tietysti pappina en voi vaikuttaa tai puuttua niin kuin hoitoon. Se on lääkäri ja en voi sanoa, mutta oli hyvin hoidettu mun mielestäni, vaikka oli kipuliasia. Mutta mä huomasin, kun mä kuuntelin ja oli enemmän kärsimystä. Ja sitten mä istun vieressä ja olin sun kanssa ja no kerro. Ja sitten tämä, vaikka oli kipua vähän, mutta eniten kyllä kärsimystä. Ja, mutta hän puhui yhtäkkiä. Hän kritisoi vähän hän isänsä, tuo tiukka mies, ja se suhde oli tuolla huono. Ja hän kärsi, koska niin vativa ja ei koskaan ole kokenut elämässä niin kuin rakautta tai lohdutusta tai ymmärrystä. Se on vain semmoinen kylmä kenraali, joka määrä ja pini poikkaa sillä, jees. Mutta yhtäkkiä tämä nuori mies, kun hän puhui, yhtäkkiä rupesi itkemään. Mä en sano mitään. Mä olen siellä lähellä ja katsomassa ja tietysti rukoilemassa. Annoin hänelle aikaa. Hän itki ja yhtäkkiä vum, taas se tulivuori, joka purkaa rauha ja iloa. Yhtäkkiä se itku muuttui, se muuttui niin kuin surullisesta niin kuin iloiseksi. Ja hän sanoi suoraan, mutta silti sitä huolimatta, se on totta, mun isä rakastaa minua. Se oli oma prosessi. Ja siinä prosessissa, joka on hengellinen hoito, hän tarvitsee vain joku vieras lähellä ja hän itse puhui, minä sanoin mitään. Ja sai takaisin se rauha ja ahdistus, se loppui. Ei mitään ahdistusta. Tämä on tieteellinen niin kuin tapahtuma. Koska mä toistan, edessä on ihminen. Tyytämättömät espiritualitarpeet kyllä yhteydessä vaikuttavat heikentyneeseen elämänlaatuun, tarpeettomaan hoitoon, palliatiivisen ja saatohoidon vähäisempään käyttöön, jopa aggressiivisen hoitoon. Eli jos emme mennä sisään ja ei tule esille, mitä hän tarvitsee, sitä, se tuota aiheuttaa lisäongelmia. Tämä on tutkittu. Ja päinvastoin, jos se espiritualinen hyvinvointi hoidetaan ja on osa hoitoa, koska on kuunteleminen, koska on, se on lähellä ja on semmoinen empatia myös potilaan kanssa, se elämänlaatu kyllä kasvaa, paranee. Vähentää jopa riskiä mielenterveyshäiriöihin. Ja on todettu ja tutkittu, että joskus loppuvaiheessa voi olla masennus. Ja masennus, jos aiheuttaa, no mä haluan kuolla, ja sen vuoksi eutanasian kannattaja sanoo, no niin, kato, hän haluaa kuolla ja eutanasia on se ratkaisu. Ei! Eutanasia ei koskaan ole ratkaisu. Ei koskaan. Vaan vastoin aiheuttaa lisää ongelmia. Miksi on masentunut? Taas miksi? Tämä on tiede, eli miksi? Ehkä hän tarvitsee vaikka pieni, eli 4 mg, 5 mg, ja sitten yhtäkkiä ei ole masennusta. Aina on jotain tekemistä. Mutta pitää tietää, että joskus loppuvaiheessa on enemmän masennusta kuin ehkä toisessa vaiheessa. Ja kokemus sanoo, mä muistan
toisessa kongressissa mä olin siellä ja monet lääkärit kertoi mulle, että maissa, jos on eutanasia, kun joku pyytää eutanasia, sitten lääkäri kysyy, mutta miksi? Mitä tarkoittaa eutanasia? Mitä tarkoittaa? En halua kärsiä. Okei. Okay. Se on eri asia. Mä haluan eutanasia. Mitä se tarkoittaa? En halua kärsiä. Hyvä. Miksi sinä kärsit? Sitten on dialogi. Ja lopuksi sä tiedät, mistä syystä. Ja nämä lääkärit kertoi mulle, että vaikka on laillinen juttu se eutanasia siinä maissa, mutta ei koskaan lopuksi, kun on dialogi, kun on hoito, kun on empatia, kun on... Sitten se potilas sanoo, en halua eutanasia. Näin se on. No niin, minä vähän nopeasti koskaan. Eli se esimerkiksi hyvinvointi, kun on hoidettu ja totta kai heuttaa ja vaikuttaa positiivisella tavalla, jopa affektiivisessa elämässä, vahentaa ilman muuta, tämä on selvä, kuulemma halua tai itsemurha-ajatuksia. Se on selvää. Sä oot rauhassa. Sä voi kuolla rauhassa. Sitten esimerkiksi tiettiin uskonnollisuus. Se on totta, uskonnollisuus on spirituaalinen, mutta spirituaaliteetti ei välttämättä ole uskonnollinen. Kun olen tavannut lääkäriä ja saan hoitajia, joskus heille jo on semmoinen sekoitus, että on sama asia, mutta ei ole. Siinä mielessä ei ole tabu, eli voimme puhua tästä. Vaikka ei ole kristitty, vaikka ei ole uskovainen. Mutta hän on hengellinen, hän on spirituaalinen ihminen. Ja taas, vaikka on kristitty tai muslimi tai mitä tahansa, myös uskonto, uskonnollisuus on spirituaalinen. Eli ehkä hänelle se spiritualiteetti on uskonnollinen spiritualiteetti. Hän tarvitsee uskonnollinen hoito, hän tarvitsee ehkä pappi, rippi, raamattu, virsikirja. Ja tämä kuuluu myös hoitoon. Ei ole tabu. Ei saa puhua uskonnosta. Miksi ei? Etunimi, sukunimi. Onkohan kristitty? Tämä ei mitään. Se on terveellinen kysymys. Koska hänelle raamattu tai papin virailu on tärkeä. Jopa on hoito. Hän tarvitsee ripitäytyä tai kertoa papille jotain. Tämä ei ole tabu. Emme voi ottaa pois uskonnon sairaaloista, koska otamme osa jopa kokonaisuuden potilasta pois. Tyhjennämme potilaan niin kuin ominaisuuden. Ja kun selitän tämän lääkärille ja sairaanhoitajille, no ne ymmärtävät, että se on totta, miksi joskus on tabu. Ei ole tabu. Voimme kysyä, mitä te sinä tarvitset, jos olet kristitty, on sairaus pappi, haluatko? Ei, en halua, okei. Okay. Kyllä, joo, mä haluan. Tämä on jatkuva taistelu kyllä monissa paikoissa. Miten saada espirituaalinen hyvinvoinnin? No, tämä on semmoinen keksimäni niin kuin ketju. Mutta on jo kerrottu monia tai monta esimerkkiä. Eli mun kokemus on, se on upea, kun sä näet edessäsi ihmisen. Ja se fyysinen ja psykologinen ja henkinen, hengellinen ja uskonnollinen ulottuvuus. Ja yrität hoitaa hyvin. Se kokonaisuus. Se lopputulos on loistava. Ja voi olla kipua, voi olla kärsimystä, joo. Mutta loppuvaiheessa aina on ratkaisu. Joskus on se sedaatio. Tai joskus on rippi. Mä oon kokenut myös pappina. Se on uskomatonta.
rippiä niin katuläisille. Voimaa kampi kuin joskus morfiini. Minä päästän sinun sunnistasi. Se on uskomatonta. Se on niin kaunis. Samoksi spirituaalinen ulottuvuus on erittäin tärkeä. Ja sitten nopeasti on kysymyksiä. Eli miten voi mitata kyllä spirituaalista ja se hyvinvointia? Noin nopeasti, koska kannattaa on validoitu, tai on osa mun työtä, eli tämä on se. Se on se lomake, kyselylomake, se on Euroopan kun palliatiivisen hoidon keksimään niin kuin lomake tai kyselylomake. On suomeksi, voidaan saada ilmaiseksi netistä kyllä, ja tämä auttaa, koska sekä potilaita että lääkäreitä saadaan hoitaa, jopa myös pappeja. Voi kysyä tai lukea hänen kanssaan. Se on pieni teksti, mutta siinä on suhde toisiin, suhde itseen, suhde johonkin suurempaan eksistentiaalinen ulottuvuus tai suhde Jumalan tai se kokonaisvaltainen hengen. Esimerkiksi olen kokenut selviäväni ongelmista. Tai olen kokenut, että milloin on rauha itseni kanssa. Olen tuntenut oloni yksinäiseksi. Tai olen pystynyt antamaan itselleni anteeksi tekoni. Se on mielenkiintoista. Mä tein monen potilaiden kanssa Helsingissä. Tämä luettiin niin kuin yhdessä. Ja se potilas ei ollut kristitty. Mutta totta kai hän halusi olla mukana. Ja sitten kun oli kysymyksiä ja pikkuhiljaa hän vastasi ja oli hieno keskustelu. Mielenkiintoista, koska ei ole kristitty ja hän edes oli lääkäri ja pappi, mutta pappina pokeutuneena. Ja luulisin hän sanoi, että vaikka minä en usko niin kuin Jumalaan, mutta olen varma, että kuuleman jälkeen on jotain, koska olemme hengellisiä. Se on mielenkiintoista. Ja mielestäni tämä on tärkeää, koska lopuksi usko on lahja. Eli miksi minä uskon, toinen ei usko. Joskus usko on lahja. Myös on osittain on vastuu, koska joku ei usko, koska ei halua uskoa. Tämä voi olla totta. En usko, koska et halua. En halua. Okei, se on päätös. Eli jotkut eivät usko, ja ovat saaneet tämä lahja, se on mysteeri, mutta hengellisyys, mä toistan, eli ei välttämättä on uskonnollisuus. Mutta hengellisyys puhuu, että olemme ihmisiä. Ja ihminen suomeksi on kaunis sana, koska ihminen on ihminen, pieni ihme. Se on, en tiedä, tulee siitä, mutta mulle on kaunis. Niin käännös. Ihminen on pieni ihme, koska olemme Jumalan kuvia. Me tiedämme tietysti uskolla. Olemme Jumalan kuvia. Mutta vaikka ei olisi uskoa, voimme myös ymmärtää, että ihminen on jotain erikoista. Ja taas on se henki. Olemme hengellisiä. Semmoksi tämä tutkimus koskee kaikki ihmisiä, ei vain uskovaisia. Ja mun kokemus ja se puhe loppuu. Se on upea. Valitettavasti tai luultavasti nämä potilaat ovat jo kuolleet ja mä toivon, että ne ovat jo taivassa. Mutta se prosessi, kun mä puhuin heidän kanssa ja ne keskustelevat ja vastaavat ja se itse dialogi oli myös hoito. Mä huomasin. Ja lopuksi kun oli se nähdään. Mä huomasin, koska monet olivat kyllä lopuvaiheessa. Ja se nähdään näkemin, se tarkoitti
Se on kova. Tarkoitti nimenomaan nähdään. Ja mä muistan, että tämä nainen oli nainen, nuori nainen, syöpä ja hän on kuollut. Ei ollut kristitty. Mutta kun hän lähti huoneesta ja hän sanoi nähdään, mä ymmärsin, mitä hän tarkoitti. Tämä on upea, tämä on hengellisuutta. Koska elämä jatkuu. Rakaus on ikuinen. Ja vaikka Walt Disney näyttää meille, että myös eläimet rakastavat toinen toista. Tästä voimme puhua toinen kerran, mutta ihminen osaa rakastaa kyllä. Ja on rakastettu. Koska on henki. On jotain, joka ei ole kemia. Vaikka tarvitaan kemia myös rakastamaan. Koska mä toistan, olemme yksi henkilö, yksi ihminen. Kemia, fysiikka, biologia, psykologia, henkisyys, hengellisyys, uskonnollisuus, on samassa paketissa. Emme voi erottaa etunimi ja sukunimi. No niin, kiitos. Muistaisin se riittää, ja jos on kysymyksiä ja osaan vastata, mä vastaan. Kiitos paljon. Terveisiä kaikille. jos on joku, en tiedä. No niin, esittelen kysymyksiä. Joo.